kasvaa. Täällä on mapojan. No, mikä fiilinki? Mikä pössis? No, ihan mahtava kyllä. Ja mä tossa äsken karatin kotiin ja mä sain mun fatsilta sain uuden derbin ja mä kävin sitä vähän koeajamassa tossa noin ja täytyy kyllä sanoa, että ei niinkö millään muulla mapolla ei oo mitään jakoja mun derbiä vastaan. Siis mulla on sillä kiinni teari. Ja sit mulla on vähän rattat vaihtu sinne, niin meitsi vetää keulaa pystyn tossa kolmosvaihteella suoraan vauhista, ei tarvitse mitään kytkintä rynkyttää. Siis meitsi niinkö osaa ton homma ihan täysillä, että voi lähteä viivalle. Siis MP siitä, että mun derpillä jättää tommosen kevari. Niin, sitä 25. Siis metsä kyllä lähtee tuolla mopolla. Niin se on kolmosella keula pystyy. Ja mä vedän tosta koko suoraan tonne ihan päätyä asti. Ei ole ollenkaan vaikeutta. Joo, okei, no niin puhutaan jostain muusta, mutta sanoin vaan, että siis mun derpi on aika. Se on numero 1. Mut hei, asiasta kolmanteen. Mä tulin muuten kertoa tänne siis. Tänään siis kaikilla muillekin on siis suuri päivä. Eli mä tarkoitan sitä, että yläaste on loppunut. Jengi on suorittanut 9 luokan loppuun finaaliin. Ja MP siitä, että meillä kaikilla, hei, meillä on siis meidän tulevaisuus eessä. Mitä itse kukin haluaa tehdä 9 luokan jälkeen, mutta sitä ennen me pidetään niin törkeen hauskaa tässä kesällä. Me päästään jengin kanssa ajelemaan mopoilla. Oli ne sitten derpejä, tai Honda Mankel, tai Beivet, tai mitä tahansa. Mutta pääasia siinä on se, että kun ajatte, ja koko jengi koossa pidetään hauskaa. Ja, mut selvä juttuhan se on se, että tuolla kun derpillä ajelee, olit se sitten sä tai vaikka mä, niin dikkaat siitä, että porukka kattoo, että vai hitsi, tuolla äijällä on kyllä aika makee mopo. Ja ne huutaa, että derpi, derpi, derpi. Ja mä itse vaan tälleen, jee, joo, kyllä mä fiilaan. Ja ne muutkin fiilaa sen. Et siis, Janne, hei, sulla on derpi. Mut, niin se, minkä takia mä tässä nyt juttelen näistä asioista. Siis, tosiaankin mä sain mun fatsilta, eli mun faijalta. Koska mulla meni koulu aika hyvin. 7-8 luokka mulla meni vähän penkin alle. Mä ehkä liikaa join sitä mekistä. Mua ei kiinnostu koulu, ei pätkä vertaakaan. Ja aika kringee. Joo, siis aika kringee oli se, että mulla oli kokeita paljon yläasteella 7-8 luokalla. Ja meitsi vaan hengas tuolla kylillä, veti keulia, joi mekistä. Ja mua ei kiinnostunut koulu, ei sitten pätkä vertaakaan. Siis kelaa sitä. Mekis. Nyt kun mä ajattelen, kun mä kumminkin oon vuoden vanhempi, niin mä kelaan sitä taaksepäin. Ja mä mietin, miksi ihmeessä mä oon jotain mekistä juonut. Karmeita litkua. Siis nyt, jos sä haluat ottaa kunnon energiajuomaa, niin juokaa Nokko. Energiajuomia, ne on ihan tosi kuuleja. MP, siis Nokko. Heittäkää teille MP:t Nokko juomista. Esimerkiksi Nokko Ananas. Mikä teille MP on siitä? Siis jos multa kysytään mun MP, niin se on 7-5. Mä oon päässyt eroon mekiksestä nytten.
siis on vähän semmoista, että se on hirveätä kuraa. Mut joo. Mä voisin vähän kertoa mun tokarista. Mä sain nyt katon numero nostettua ja Fatsin kanssa, eli faija. Aika kringe, kun mä sanon mun faija, niin kuin Fatsi. Osa kutsuu niin kuin isä tai isukki. Mut meitsi on semmonen äijä, että mä kutsun sitä niin kuin Fatsiksi. Fatsi. Eli faija. Ei faija. Heitä kypä, niin mä saattaa derbiin bensaa. Fatsi, heitä pari kymppiä. Mä saan tankin täyteen. Fatsi sanoo, no niin poika, ota tosta noin, ota mun pussista. Mä oon, okei, kiitti Fatsi. Joo, mut meillä on hyvät välit mun Fatsin kanssa. Metsi tikkaa Fatsista ihan kympille. Se on mulle tosi tärkeä. Joo. Okei, mut mä nyt käydän lävitte mun numeroita. Eli mä selvitin ton yläasteen kohtuullisnumeroille. Sen takia mä sain uuden dermin tonne pihaan. Fatsi on tuolla kiillottamassa, laittaisi pikku vaan siihen pintaan, menet sen derbiin, niin se kiiltää. Mä olen huomannut ajelemaan vähän pidempään matkaa mun frendeen kanssa. Aika kringee. Mut toisaalta jos miettii, niin tosi semmonen niinku lol meininki. Tiedätkö? Kyllä sä tiedät. Okei, no jatketaan tätä juttua tässä kumminkin. Okei, siis ensi MP mun käyttäytymisestä. Tiedätte mut, mä oon mopo Janne. Paljon veikkaat mun käyttäytyminen oli. No totta kai, se on siis mun käytös on 9. Joo, mä paransin sitä. Se oli ensin 7, mä saisin grindattua 9. Se on nyt 9. Ja sitten mun äidinkieli ja kirjallisuus, eli suomen kieli kirjallisuus. Eli tää on mun favorite numero. Mä tykkään, mä tikkaan hirveästi äidinkielestä. Ja mun mutsi on vähän opettanut mua, niin kuin, miten äidinkielessä tulisi edetä, mitä tulisi lukea kokeisiin ynnä muuta. Se on tosi jees. Mä metsi tikkaan myös niin kuin mun mutsista. Mutsis, niin kuin mun mutsi on tosi tärkeä mulle. Ja mä en kutsu mun mutsi niin kuin äiti tai äippä. Metsi sanoo aina, että mutsi. Hei mutsi. Käytsä kaupassa, haet sä ruokaa jääkaappiin. Mutsi. Anna rahaa, vippa 20 mun derbin bensaa vaan saan. Tai mutsi. Käytsä aina pari filkkaa mulle. Mä saan kattoo vaan leffoi. Tai et sä vähän makeisia. You know. Yes. Okei, no kumminkin. Äidinkieli, kirjallisuus. Meitsi heitti 8 äidinkielestä. Joo. Se on 8. Mä vetäsin pari pykälää ylöspäin sitä. Eli 8 mulla oli 6, nyt mulla on 8 äidinkieli ja kirjallisuus. Se on aika jees. Joo, mä sanoin kans, kun opettajan todistus skor, mä sanoin, että lol. Siis lol, OMG, oh my Buddha. Mä menin ihan tiloihin. Tästä todistuksesta, tää on niin hyvä. Okei, siirrytään eteenpäin. Eli englanti, eli A1, eli you know, I'm totally fucked up, sorry, okei, englanti, eli englanti on yksi mun vahvuuksista, koska mä tuun hakemaan semmoiseen kouluun, missä mä pääsin tuonne Derbin tehtaalle katselemaan vähän, miten niitä oikein valmistetaan alusta loppuun saakka, ehkä jopa edetä tavallaan myyntipykälissä vähän niin kuin alhaalta ylöspäin, eli sinne ihan myyntijohtajan titteliin pääsisin. No meitä tukipä se suhteella, mun Fatsilla on jotain suhteet sinne, ja hän on puhunut jollekin, ja siellä ollaan puhuttu vähän niin kuin Jannesta, että mulla olisi hyvä chanssi päästä sinne duunia tekee. Ja meitsi vetää sitten aika kovaa hilloa sieltä. Mut sitten vähän niinku tarkemmin sitten lähemmin, mutta musta on puhuttu. Ja sitten okei, ruotsin kieli. Ruotsi ei mun vahvuus, mut meitsi tikkaa ja vähän niinku hallitsee myöskin sitä. Eli ruotsin kieli on mulla 8. Mä sain sen vettyä pykälän ylöspäin. No, ruotsin kieli on vähän semmonen, että mä en välttämättä
kokonaisuudessa sitä tarvii mihinkään, mutta silti mä halusin vähän ehkä opiskella sitä, jos tulee semmoinen chanssi, että mä voin käyttää sitä hyväkseni jossain duunissa, niin mä käytän. Ja sitten mennään matematiikka. Meitsillä on aina hyvä tuo matematiikan kieli, eli mä tykkään pyöritellä numeroita. Paljon derbissä on heppoi, paljon se vääntää, paljon se kulkee, paljon se kuluttaa, kaikki tämmöistä tehty matskaan. Niin mä tiedän tosi paljon niin matematiikasta ja mä oon tosi paljon treenannut sitä niin Fatsin ja Mutsin kanssa. Ja eikä senkin takia mä oon kiinnostunut hirveästi niin derbin tekniikasta. Miten se käyttäytyy ja kuinka paljon se vie bensaa. No se ei väliä, miten paljon se vie bensaa, vaan ja Mutsi maksaa ne. Mut kumminkin, matska mulla oli 8, eli matikka. Biologia. Biologista mä en hirveästi inspaa. Se on vähän semmonen kringe kieli mulle ehkä, tai niin aine. Joten mulla se on 7. No ei sitä se enempää mennä seuraavaan. Maantieto, eli matcha. Matcha myös semmonen, että never heard, I don't give up. Joten sekin on 7 mulla maantieto. Fysiikka ja kemia. Ne on semmosia yhdistellä aineita, blää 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 blää. Niin mä aina tunnilla ajattelin, että miten mekistä valmistaa, miten se tehdään, mitä siinä on. Ei se auttanut mua mihinkään. Joten fysiikka, kemia, mulla on 7 ainoastaan molemmat. Vähän semmoset niin kans never heard aineet. Okei, terveystieto. Terveystiedosta mä tiedän kaiken. Kaikki mikä liikkuu terveystietoon, mä oon tosi kiinnostunut niistä. Ja sen takia mulla on terveystieto 9. Mä oon äärimmäisen kiinnostunut, että sä kumminkin tarvitsit tulevaisuudessa. Niin. Oh my god. Joo, sä kuulit sen. Sä kuulit sen multa. Terveystieto tarvii, se on tosi tärkeä. Uskonto, elämänkatsomustieto, eli se on. No joo, ei oo hirveen kiinnostava ala. Koska mä oon ehkä tekniikka-ihmisiä mieluummin. Mä huomasin sen, kun mä olin taksvärkissä. Niin se avasi mun silmiä. Ehkä mä haluan enemmän tietää tekniikasta. Joten uskonto, historia. Mulla on ainoastaan 6 molemmat. Ei väliä. Ei easy, ei väliä. Ja musiikki. No, Janne on kova laulumaan. Aina kun mä ajan derbillä kovaa. Kypärän päässä mä laulun aina jotain tosikin. Semmosia teknobiisejä. You're my number one. Ne muuta, you name it. Aika kringee. Mä en tiedä olla teknoa. No, sen takia mä olen tekno, kun Fatsi on kanssa kova teknomies. Joo, se on ollut oikein teknojen kunkku. Silloin 6-9 tuulla. Joo. Mut, ei sit enempää. Mennään eteenpäin. Kuvataide. Mä oon myös lahjakas piirtämään. Mä oon piirtänyt tuohon uuteen derbiin. Mikä on tuolla autotallissa vaattavana. Niin mä oon piirtänyt siihen mun omat logot. Ja se tulee olla ehkä kylän nopein, hienoin, mahtavin taideteos, mitä maan päällä kantaa. Ja siinä lukee isolla se logo ja sit lukee, että mopo Janne, semmoset tulilieskat siinä kannessa. Se on aika tosi mahtava kringe detaili. Niin. Okei, no kumminkin kuvataide. Mulla on 9. Totta kai 9. Meitsi on the man. Jees. Ja sitten käsityö. No hei. Mä. Derbi. Mopot. Mopo Janne. Käsityö. Kypä. Meitsi vetäis kypän käsityöstä. Että mä oon aika taitava siinä. Ja sitten liikunta. No mä oon tosi laikas liikunnassa. Mopoilu toki kuluttaa, kasvattaa kuntoon. Keuliminen, meitä pitää keulaa. Ja nyt mä oon opetellut semmoista, että mä vien yhdellä kädellä keulaa. Eli keula ylös, yhdellä kädellä vetää. Onnistuu ja jees. Ja se onkin jeppis. Ja tuntuu vaan, että sinne niinku kasvaa. Lihakset kasvaa tosi paljon. Kaasuttelee, niin tulee kyljenvarat ihan pisun paksuiksi. Vähän niin kipparikallella. Hei, mutta arvo mitä. Kipparikalle ei tiennytkään, että mitä mekis tekee. Mekikset saa oikeesti semmoista kunnon virrattua mopoilua. Tuntuu, että mä oon ihan niinku täpiin, jos mä vien mekistä. Silloin en enää. Nykyään se on nokko. Number one. Okei, kotitalous. No joo. En ikinä tykännyt. Mä tykkään sen
valmista ruokaa. Mutsiakin aina pizzaa tai jotain susia, shakea aina sitten. Ja Ekvatsi on vähän semmoinen parempi kokko, enemmän sillä jotain semmoista kokkausalaa ehkä ollut taustalla. Mutta mutsi on semmoinen, että shakea aina valmista. Ei mitään ihan niinku peilukassa puskaa. Se pitää olla ihan niinku aalukassa puskaa. Vähintään susia, pizzaa, kepua, kebabia ja muuta. Ja oppilaanohjaus. No joo, kaikki on tämmöisiä, ne on selvitetty. Semmoista kurssista kautta tietokat viestitekniikka. Eli ne on ihan ok, me itse selättänyt ne. Eli tota noin, niin tämmöisillä tokarilla mä sain sitten ton derbyn tosiaankin hommattua, koska mä lupasin, että mä hommaan itselleni hyvät paperit, että mä pääsen derbyn tehtaalle töihin. Siinä mun tulevaisuus, mä oon tehnyt siihen. Ja toista teillekin on jotain semmoista suunnitelmia niin tulevaisuutta varten, että ootte hoitanut hommanne hyvin ton yläasteella. Niin, tosi mahtavaa, hei, että se homma menee tähän suuntaan. Ja unohtakaa kaikki mekikset ja tämmöset, nää siirtykää nokkoihin. Nokot on aika jees. Ne on se aksityydekamaa. Mut se on tulevaisuutta. Mekis. Fokedit. Kringe. Kringe mekis. Mutta, you know. Ja tämmösiä juttuja teillä mulla tänään on. Ja nyt mulla on käynyt todistus läpi tosta noin ja muutama sana ei tästä vaihtaa vielä ja sit mulla on tälle iltana vähän pikku suunnitelmia, että mä lähden ehkä friendin kanssa pikkusen ottaa keulit tonne noin. Ja joku ei voi ottaa mun kanssa puhelua sitten, niin käy vaan tsekkaa mihinkä mennään sitten. Kokoonnutaankin jonnekin ja vähän jotain makkaraa mukaan, teen nuotio jonnekin laavulle ja lähdetään ottaa vaan nokkoa sinne ja jutella vähän tulevaisuudesta ja tämmöstä. Kaikki hauskaa, pidetään tosi hauskaa. Oikeesti mä haluan tuottaa kaikille oikein mahtavaa kesälomaa, metsissä kanssa kesälomaa. Tästä kesästä tulee oikeasti mahtavin kesäloma, jos mä pääsen derbyn tehtaalle. Niin tästä tulee uskomattomin kesäloma 2021. Te voitte kuvitella sen. Ja mä ootan ihan kauheasti tätä kesälomaa. Siis mä oon ihan fiilareis. No tietenkin. Mut kaikille teille. Huikeet, mahtavaa työtä kaikille. Ootte tehnyt kovaa duunia yläasteella. Pitäkää sama meininki myös kesäloman jälkeen syksyllä, kun alkaa jatko-opinnot. Niin tehkää samanlailla, kun teette yläasteen. Nostakaa numeroita, ne pitäkää veintää ne siellä, missä nytkin on. Tsempatkaa ihan täysin. Tehkää niin kuin mopo Janne. Ottakaa joku semmonen tietty marginaali teidän elämänne, mitä kohti te tarvitsette. Tärppäätä sitten. Mulla se oli derby, se auttoi mua pääsee eteenpäin. Mä tein kaikkeni, että mä pääsin niin fiilareihin, niin tavoitteisiin. Te joudut tekemään duunia siihen, mutta ei se haittaa. Se